käyttää suurta osaa maapallosta omiin tarkoituksiinsa, kuten viljelyyn ja metsätalouteen. Elinympäristöjen tuhoutumisen vuoksi jopa 1-3 lajia kuolee tunnissa. On hirveän ikävää, jos emme saa tietää, mitä kaikkea lajeja maapallolla elää. Kun eläin kuolee sukupuuttoon, sitä ei koskaan voi saada takaisin. Amurin leopardi on hyvä esimerkki lajista, jota uhkaa sukupuutto. Amurin leopardeja on enää noin 40 luonnossa ja niitä uhkaa salametsästys ja metsäpalot. Jokainen ihminen voi itse vaikuttaa lajien häviämistä vastaan. Tieto saat osoitteesta www.paasiasaari.fi.